Seuraavaksi vuorossa biisi numero 7, joka on tähänkin päivään erinomaisesti sopiva, nimittäin Kuuma kesä. Popedan klassikko, Pate Mustajärven sanat ja Kostelo Hautamäen sävellys. Ja tää on semmonen biisi, minkä mä halusin viedä vähän toisenlaiseen maailmaan verrattuna noihin levyn muihin biiseihin. Ja tässä käytän jonkin verran myös konesoundeja, mutta kaiken ytimessä on baritoni sähkökitara, joka on siis sähkökitara, mutta viritetty matalammalle, jolloin se on hyvinkin tämmönen alarekisterivoittoinen ja semmoinen muriseva soundi, niin se on se selkäranka siinä, mikä kuljettaa sitä hommaa. Ja sitten tosiaan koneilla vähän maustaa sitä hommaa sillä lailla, että siihen muodostuu semmoinen euforinen elämämme kesä-niminen fiilis. Silleen mä sitä ajattelin, kun mä sitä tein, että hyvin semmoista, niin kuin kaikki on kuin pumpulia niin sanotusti, ja tämmöinen voimakas tunne. Sitä mä lähdin siinä hakemaan. Ja tää on tosiaan näistä kaikista albumin biiseistä siinä mielessä erilaisin, että se soundimaailma on kaikkea muuta kuin akustinen. Että jos muissa biiseissä on jonkin verran niitä akustisia elementtejä enemmän ja vähemmän, niin tässä niitä ei ole sitten ollenkaan. Ja se on ihan tarkoituksella tehty tämmöinen pala tähän kohtaan levyä. Ja on se ainakin oma versionsa, toki kunnioittain suurella sydämellä alkuperäistä hienoa rockijyrää. Ja ei muuta kuin seuraavassa osassa on sitten kappaleen päätösbiisi. Moi!